Voi. Menee ihan rauhoittamaan nyt äkkiä. Kunhan ei vaan tehdä äkkiä. Kaikki on nyt. Henri! Laukauksia! Joo, siellä noin. YK ja jotain tuo piikkailu. No. Sitä kun vaan tästä... Siinä mennään varmaan maata alas. Se tulee aivan vasemmalle päälle. No. YK-ukko. Voiko ampua? Voiko ampua? Nyt oli selkeä näkymä. Ei sitten, meni piiloon. Mikä oli meni? YK-mies, ammunko? Ei vastattu. Ei vastattu. Ko. Hei vielä! Jep! Olkaa heilläkään! Me tuodaan tähän kylään yksi U vähemmän ja sitten sillä on niinku suurempi merkitys kuin tuolla sun mitättömällä. Mut mitä teille jää rauhassa käteen? Mä oon tuonut tänne kappakan, joka menestyy, liikeyrityksen, joka menestyy. Sillä aikaa te istutte koko päivän perseelläni siinä, mitään ei tapahdu, talvi tulee, että kuolette nälkään. Niin kuin politiikkaa hoidetaan. Me ollaan hoidettu meidän koko sote-uudistus loppuun saakka. Meillä on tehokas sairaanhoitojärjestelmä, joka on keskitetty. Me ollaan yhteydessä YK-sairaanhoidon kanssa, jolla me ollaan saatu tähän myös psykiatrinen ja Psykiatri puuttuu, sitä tarvitaan. On ainakin patentapelukset. Mut siis niinku se on yhdistetty YK:n kanssa, että se on niinku tavallaan tiedätkään tarvitaan. Se on harmi. Meillä on toimiva infrastruktuuri. Meillä on hyvin ilmatiiviit talot täällä, joissa on kohtuuedulliset neliöhinnat, eli jokaiselle on katto pään päällä, täällä ei ole kodittomia. Työllisyysprosentti koko ajan nousussa ja me ollaan muuttavoittoinen kunta. Kuka meistä nostaa työllisyysprosenttia? Sahana muun muassa. Kuka on Sahalla muuten? Onko se jotkut Sä et edes tiedä mitä kaupankäynti täällä harjoittaa, että kuulutitte oikeasta ihmiseksi. Sä haluat vaan, että saat rahaa. Mulla on ollut vähän isompien poikien kanssa puheella. Isompien poikia. Mene sinä leikkimään. Älkää herrat tapelko, eikö se nyt ole, että jos kylään tulee rahaa, eikö se kaikkien etu? Katsokaa rauhan ja rakkauden lippua, ei täällä rahaa arvosteta. Mie en tunne sinua, mie en halua mitenkään pahaa, mutta onks tää onnistunut tää teidän rauha ja rakkaus kuin hyvin? On se aika hyvin. Tähän asti. Me kuuluu, että täällä on ollut, ei me tuoda ongelmia. Me tullaan vaan käymään, me lähdetään pois, me vaan halutaan tutustua. Ei, täällä siis muuten ihan rauhahan täällä on ollut. Lukuun siitä, että tuntematon porukka lahtas niitä YK-jannuja tonne. Yksi paketissa 5 haavoittunut. Tätä me just niinku tarkoitin, että eihän tää nyt kuitenkaan ihan aukottomasti ole onnistunut. No mutta se ei oo meistä, se on täysin meistä riippumaton tekijä. Ja silleen mitään tekemistä taas niinku rahan kanssa. Jos työlähti sitten 70 kilsaa vaikka etelämmäksi ja... Keltoisella lähti toisen mokoman tai tuplasti saman verran pohjoisemmaksi. No se on ymmärrettävä näkökulma, että tää nyt on vähän ikävää teille, että oot jäänyt tähän väliin. Mut sehän nyt on selvää, että punaiset ja keltaiset meillä on nyt tilanne selvitettävänä. Jos me siirryttäisiin nyt muualle, niin siellä olisi joku muu sitten väliin. No. Et en nyt yritä mitenkään puolustella, mutta se on ikävää, että te olette jäänyt tähän väliin. Se ei ole missään nimessä meidän tarkoitus. Me yritetään kaikilla mahdollisilla tavalla auttaa teitä. Et jos tarvii, niin sen kannattaa meihin yhteyttä.
Sitä me ei olla tullut tänne sen jälkeen, kun meitä on pyydetty lähteä pois. Tää on nyt vaan tämmönen pikavisiitti, ei me ole mitään ongelmia tässä. Ei minä sitä tässä nyt, kun ei meillä teitä vastaa mitään, no kun patentoimintaa tässä, kun hän edustaa tosiaan meidän oppositio täällä, mutta kun ei ole niinku millään tavalla keskusteltu tässä niinku muun kylänjohdon kanssa asioista. Tai muuten kyläläistenkään kanssa. Niin no se on kanssa, demokratia on toinen käsite, mitä hän ei niinku rauhannut. Mutta ehkä tästä silti voi vielä seurata jotain hyvää. Ehkä myös saadaan luotua jotain uusia kontakteja sitä kautta, että me tutustuttiin pateen. Kuka tietää? Ehkä tästä on hyötyä vielä teille kaikille muille. Teitä vastaan tässä ei ole mitään, ihan rauhassa vaan olkaa. Suomalaisia me kaikki tässä on. Niin, kyllä. Mutta niinku paten kanssa meillä on tässä kana kynittävänä, mutta menkää te vaan keskustelemaan ihan rauhassa. Ootte tökin? Ei oo. Anna tänne, mä vien omani kohtanaan. No jos me Pate mennään sitten. Pate! Edelleen! Haista pasta! Tänne sahisemään tai häiritsemään teidän loita. Neekärin suuppojen kohti. Kyllä. Meillä on tosi paljon miehiä tuolla, ketkä haluaa karkkia. Jotenka jos on mitään tietoa tai tarvitse tulee, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä. No niin. Kalotteja kyllä tuli jälleen kerran kaikki. Kiitos. Hei. Kalaa ja vettä. Te menit myymään, mitä helvettiä tässä oikein on? No leluja lapsille. Leluja lapsille. Mitä siinä oikein oli? Mun mielestä se ei sinällään oikein kuulu muille. No kyllä nyt tavallaan kuulutaan asetetonta vyöhykettä, jos sä myyt räjähteitä. Toinen minä näyttää räjähdeläätikolta. Siihen mä en ota kantaa. Mitä siellä on? Sikapäki. Äijät hankee jotain summulaatikkoa pois. Minähän en lain mukaan saa teille kertoa mitään. Minkä lain? Minkä lain? Minä olen laki täällä. Sen entisen Suomella. Voi Pate, missä elämä Ette oo mitään. Sä et oo kovin niinku tommonen progressiivinen henkilö. Yhteiskunta on dynaaminen. Sä oot niinku tämmönen valtioisten repressio, jos jotain pahimmassakin tapoja parantaa tapauksessa. Valtiossa vaikka ketsyä. Onko sun tässä parantaa kasvattavaa? Myymällä aseita sotiville osapuolille. Meillä on just rahaa. Tää on mikään oikein. Katso, olisiko tullut grilli sen jälkeen. Siihen asti saa. Siihen asti on tarpeen. Täällä kylässähän liikkuu semmonen pieni huhu, joka on mulle tullut korviin, että mähän sain puukosta sen takia, että mä luultiin, että mä oon punaisten agentti. Tuossa Illermaalla. Sä oot paskajätkä. Aattu huomattavasti hakelle räjähteen. Mitäs te oikein laitte tää tänne? Tiedustelemassa. Tiedusteltiin sinne se ensimmäisen isompi laatikko räjähteet ja sit sen jälkeen se vissiin se pienempi. Onks mitään hajua kuka meitä jatkuu? En mä tiedä vissiin YK. Kukaan meitä tai aina. YK-lulta. Mä oon YK. Lähdettiin haneen täältä.